Terve kaikille ja nyt aloitetaan heti meidän pelien pelaamiset tai mitkä onkaan. Niin nämä aloitetaan ja mä pelaan tämmöistä peliä Growtopia ja mä vaan pelaan tätä nyt ja mutta koska mä oon nyt vähän huono tässä, kun mut skämmättiin tosi paljon kamaa, niin mulla on vaan tää maa. Ja niin, mulla on tää baskuitari ja tämmöstä. Baskuitari yhteen vielä, jos joku haluaa ostaa. Ja mulla ok. Seuraava video, jonka mä tein, niin en tiedä mikä se olisi. Olisiko se sitten minikarnivaali vai mikä video? Minikarnivaalipelin video. Laitetaan pääskuittaa. Vaihtaisiko pääskuittarista? Tai Bedvoid mistä kesioneista. Desverto mustkaleissa. Voittaisitko? 122 karkosortsia. Joo. Hei, uudestaan. Mä haluan ostaa mustaleilla. Okei, no niin, nyt lähtee. Yes, I got this. Hei, moikka!